tarkennetaan vielä vähän noita sun työtehtäviä. Kerro mulle vaikka esimerkiksi eilisestä työpäivästä. Mitä teit? Okei, eli ainakin kopioin nämä kuukausipalaverin paperit, sitten postin jakamista ja avausta, laskutusta, laskujen maksamista, sähköposteihin vastaamista, mitkä tuli siis eilen, sitten puhelintiedusteluihin vastaaminen, kirjanpidon tositteiden arkistointia. Olikohan muuta? Ne oli varmaan siinä. Okei. Ja tää on sun niinku semmoinen normaali työpäivä? Ihan no. Joo, kyllä. Kyllä se kuule siltä kuulostaa, että tuo merkonomitutkinto olisi se sun tutkinto ja siitä nimenomaan tuo talous- ja toimistopalvelujen osaamisala. Okei. Mutta sitten siihen pitäisi valita vähän muitakin tutkinnon osia, että katsotaanpa. Mä näytän sulle, miten tämä tutkinto rakentuu. Eli siinä on pakollisena tutkinnon osina on tämä asiakaspalvelu ja talouspalvelut. Ja tämä tutkinto rakentuu 5 tutkinnon osista. Eli vähintään 5 pitää suorittaa. Saa suorittaa toki enempikin, jos se oman ammatillisen kehittymisen kautta siltä tuntuu, että haluat suorittaa. Mutta nämä 2 pakollista on siis asiakaspalvelu ja talouspalvelut. Ja sen lisäksi täältä valitaan 3 tutkinnon osaa siten, että näistä 3 valitaan 1. Ja sitten tältä alueelta valitaan 2. Ja täältä alhaalta vielä 1. Eli mä voin valita myöskin täältä 2, jolloin mä en valitse täältä oikeasta reunasta mitään, vaan sitten tuolta alhaalta. Juuri näin. Ja nyt kun mä oon sua kuunnellut, niin toi asiakaspalvelu ja toimistopalvelut kuulostaisi ihan siltä, että sulla saattaisi olla jo niin paljon osaamista, että sä voisit niistä mennä ihan suoraan suorittaa sitä tutkintotilaisuutta. Oho. Ja sitten nämä, esimerkiksi tuolta talouspalveluista sä tarvitsit vielä vähän lisää osaamista, mutta mäpä näytän sulle. Otetaan vaikka, tässä on asiakaspalvelu. Eli tässä on niin sanottu arvioinnin kohteet. Eli tutkinnon suorittaja hoitaa palvelutilanteen, jolloin hän valmistautuu palvelutilanteisiin ja niin päin pois. Eli tässä on nämä arvioinnin kohteet lueteltu. Ja sulla kuulostaa olevan ainakin sun päivittäisissä työtehtävissä tätä osaamista, palvelee ulkoista ja sisäistä asiakasta. Ja myöskin tämä tekee asiakaspalveluun liittyviä toimistotehtäviä. Nyt näin esimerkkinä. Varmasti näistä muistakin löytyy. Joo. No noi kuulostaa ainakin tosi tutulta. Joo. Ja eli se tutkinnon osa rakentuu niistä. Ja sitten täällä on kerrottu vähän tarkemmin, että mitä tulee osata mihinkin numeroon. Eli nämä arvioidaan numeroilla, tyydyttävä 1, hyvä 2, kiitettävä 3. Joo. Ja täällä on sitten ne kriteerit, minä saa 1, 2 ja 3. Niin, eli tämä tapahtuu nyt tutkintotilaisuudessa ja siellä päätetään sitten se mun saama arvosana. Kyllä, seurataan, että mikä näistä, miten se sun suoritus, mihin se näistä menee lähimmässä. Joo, eli jos mä nyt esimerkiksi lukisin tästä tämän koko T1, niin nämähän oli niitä kriteerejä. Kyllä. Joo. Niin sittenhän mä voisin niin periaatteessa, jos mä mielestäni osaan nuo 1 asiat, niin sitten ehkä mulla olisi jo se osaaminen. Näin se voi ajatella. Aivan. Ja sitten kun tuntuu heti tutulta, niin sitten toki katsot, että missä kohtaa se osaaminen siellä olisi menossa. Niin, 2 tai... Joo. Ja tosiaan tässä 1 riittää, että tietää, että se tulee esille, että sä tiedät ne asiat. 2 sitten osataan jo toimia vähän niiden mukaisesti ja 3 sitten sä osoitat hallitsevasi ne työtehtävät, eli toiminta on itsenäistä ja oma-aloitteista. Okei. Joo. Näin. Miltäs tää nyt kuulostaisi? No kyllä se nyt jotenkin aukeaa tämä asia, mutta kyllä mä luulen, että sen varmaan niin omaksumiseen sen oma aikansa tulee menemään. Tässä tuli aika paljon asiaa. Aivan. Joo. Nyt mä ehdottaisinkin sulle, että sovitaan uusi tapaamisaika esimerkiksi ensi viikolle tai 2 viikon päähän.
Ja tässä välissä sä kävisit ihan itsenäisesti tutustumassa vielä tähän tutkintoon ja niihin arviointikohteisiin ja kriteereihin. Joo. Ja semmoinen sivusto on olemassa opetushallituksen sivuilla kuin www.osam.fi. Okei, www.osam.fi. Se on siinä, kun sä täytit, mä lähetin sulle sähköisesti se ensiohjauksen kysymykset, niin se on myöskin siellä viimeisellä sivulla se osoite. Okay. Ja käy siellä testaamassa sitä omaa osaamista tässä tutkinnossa ja sitten tulet tänne uudestaan, niin sovitaan sitten tarkemmin, että mitkä ne olisi ne tutkinnon osat ja mitä sun tarvii sitten vielä lisää oppia. Eli vähän sitä valmistavan koulutuksen suunnitelmaa sitten katsotaan myöskin. Joo, eli siellä on nyt nämä niin kuin ikään kuin siellä sivustoilla avattuna. Kyllä. No niin, sitten se vähän helpottaa. Et sun kannattaa katsoa nämä tutkinnon osat, että mitä lähdet katsomaan. Että nämä pakolliset ja tosiaan toimistopalvelut nyt olisi ainakin sieltä. Joo. Et voi vähän katsella muitakin. Kyllä, toki. Joo. Hyvä. Pitäisikö ne sopii vielä sitten se päivä vai? Joo, sovitaan.